Etelästä virtaa Suomeen tällä hetkellä kosteaa ilmaa ja niinpä sää on tässä lähipäivinä suuressa osassa maata pilvistä. Sateet jäävät kuitenkin. Onks kaikki hyvin? Ai hemmetti. Missä mä oon? Maan päällä. Ei helvetti. No vois ihan hyvin ollakin. Voi kulta. Teillä on täällä asiat paljon huonommin. Otat sä viiniä? No, miksei? Kiitos. Niin oliko se kauan soittanut? Siis oon mä soittanut pienestä asti. Mut nyt se on vähän jäänyt. Okei. Okay. Hitsi. Ei hätää. Onneksi mulla on aina mukana tätä. Kiitos. Siis tää on ihan taivaallista. I know, right? Apua! Mitä mä nyt teen? Älä huoli. Mä hoidan tän. No hei! Mä täällä. Onks ihan pakko sataa? Voisiko se vaikka loppua nyt? Kiitos. Niin mä tipuin yhden Annan katon läpi ja tää on tosi jees tyyppi. Niin. Joo. Moi. Oh my god, kiitos! No, ei sun itse asiassa luojaa tarvitse kiittää, kun ei se vastaa enää säästä. Se on delegoinut kaikki nämä tehtävät. Basically hylännyt koko planeetan. Sitä kiinnostaa nykyään ihan muut hommat. Se on jättänyt yli koko ihmiskunnan pelkästään enkelien käsiin. No ei ihme kyllä sitten. Anteeksi, mitä? Anteeksi, mä en yhtään tarkoittanut sitä sille. Ei, kun sä oot ihan oikeassa. Siis koko tää juttu on levinnyt ihan käsiin. Tuntuu, että ei kukaan osaa hoitaa hommaansa, eikä informaatio kulje. Aivan. Mutta mun pitäisi nyt mennä. Niin älä huoli tosta katosta. Mä lupaan hoitaa sen. Moikka! Moikka! Mitä vittua? Mitä vittua? Elina, sä et ikinä usko, mitä vittua just tapahtui. Mitä hittoa, Anna? Kello on varmaan joku 3 yöllä. Siis mä kuulostan nyt ihan mielipuolelta, mut mun katon läpi tippui jotain. Ja se oli enkeli. Mitä sä oot oikein vetänyt? Ja paljon. Mä arvasin, että sä et usko mua, mut tuu kattoo mun kattoo. Tuun kattoo. Niin. Kun enkeli tapettiin. Eikö ihan oikeesti?
Anna, please, mene nukkuu. Mä tuun huomenna sitten, okei? Okay? Moi, tuu äkkiä. Siis mä en oo nukkunut tyyliin koko yönä. Hyvää huomenta. Vau. Siis tässä oli reikä ihan vielä hetki sitten. Oot sä ihan kunnossa? En mä oo kipeä tai mitään. Oot sen ihan varma? Jos mä nyt kuitenkin soittaisin johonkin. Anna olla. Okei. Annan olla. Ulos.